Tervetuloa, Roni. Niin, kiitos. Eikö sinua Roniksi kutsuta? Kyllä. Luukaseksi, en osaakaan, kun se vääntyy aina Luukkaseksi, niin puhutaan Ronista. Ja Roni, lämpimät onnittelut. Sinut on kutsuttu juuri New Yorkin tiedeakatemian jäseneksi. Eli seuraan, jossa istuvat monet maailman arvostetut Nobel-palkitut tiedemiehet ja naiset. Huippujuttu. Niin, minunkin mielestäni. Millä perusteella? Johtuuko se siitä, että sinut kutsuttiin, että sä olet lääkäri, vai siitä, että sä olet UFO-tutkija, vai siitä, että sä olet tämmöinen parapsykologian spesialisto number one, ainakin täällä Pohjoismaissa, ilmeisesti koko Euroopassa? Mistä? Kaikista näistä kolmesta syystä ilmeisesti uskoisin olevani ensimmäinen suomalainen lääkäri, mutta mielenkiintoista oli, että tämä tuli minulle täytenä yllätyksenä 3 viikkoa sitten. Sain vain sieltä kirjeen, että teidät on kutsuttu New Yorkin tiedeakatemian jäseneksi, ja sitten selostus tiedeakatemiasta, joka viettää 175-vuotisjuhlaansa juuri tänä vuonna. Ja siinä selitettiin, että Charles Darwin on ollut jäsen ja Thomas Jefferson ja yli 40 Nobelin palkinnon saanutta tiedemiestä tällä vuosisadalla. Sitten siinä selitettiin, että minulla on nyt oikeus valita 3 spesialiteettia tai alaa, jolla niin kun tulen sitten vaikuttamaan tässä tiedeakatemiassa. Ja minä valitsin sitten biomedisiinan, tiede ja politiikka ja naiset tieteen tekijöinä. Eli nämä alat ovat sitten minulle. Ja mielenkiintoista oli se, että tämä valinta, en tiedä kuka minua esitti, mutta tämä tapahtui sen jälkeen, kun 2. päivä lokakuuta olin YK:ssa New Yorkissa ja pidin siellä tunnin puheen UFOista. YK on parapsykologinen seura, joka perustettiin vuonna 1975. Vietti ensimmäisen kerran UFO-seminaaria, jossa oli 5 hyvin tunnettua ufologia, ja minä olin ainoa Euroopasta. Ja se päättyi sitten siihen, että ilmeisesti tulevaisuudessa me 5 ehkä olemme konsultteina alalla ekstraterrestiaalinen älykkyys, eli avaruuden ulkopuolinen älykkyys, YK on konsulttilistalla. On muistettava, että vuonna 1978 YK on yleiskokous päätti, että YK:ssa tulisi olla oma osastonsa, joka tutkii ufoja ja siihen liittyviä ilmiöitä, eli paranormaaleita ilmiöitä. Ja tätä päätöstä olivat luonnollisesti yleiskokouksessa tekemässä eri maiden ulkoministerit tai sitten näiden maiden suurlähettiläät. Ja yleensä Suomessa tästä ei tiedetä mitään, vaan luullaan, että tämä on huhata. Niin, mielelläni palaankin sitten tänne kotimaan kamaralle, että näin siis maailmalla siellä Jenkeissä, mutta kuinka Suomessa? Ei kauan ole siitä aikaa, kun erästä saarnastuolista pannaan julistettiin ja paholaisen asianajajaksi nimettiin rouva Rauni-Leena Luukanen. Tässä on aikamoinen ristiriita. Tässä on hirvittävä ristiriita, että voidaan sanoa näin, että joko nobelistit New Yorkin tiedeakatemiassa ovat totaalisesti väärässä, tai sitten nämä fundamentalistipapit Suomessa ovat totaalisesti väärässä. Jompikumpi on joka tapauksessa ristiriidassa. Ja olin esimerkiksi vuosi sitten Joensuussa pitämässä esitelmää terveydenhuolto-oppilaitoksessa. Se oli vapaaehtoinen, maksullinen 50, erikoissairaanhoitajille tarkoitettu, mutta muutkin olivat tervetulleita. Ja aihe oli paranormaalit ilmiöt terveydenhuollossa ja bioenergiahoito. 13 Joensuun pappia, kirkkoherra ja seurakuntien johtaja kirjoitti adressin tälle koululle, jossa he vaativat, että luentosarjani on peruutettava ja perusteena oli, että se voima, joka minussa on, on Raamatun vastainen. Ja sen jälkeen he vaativat, että kristillistä terveydenhuoltoa, saattohoitoa on opetettava. Tämän jälkeen olin Kainuussa esitelmöimässä ja luonnollisesti sielläkin tuli jälkikirjoituksia ja sitten Rovaniemen kirkossa todellakin eräs pappi, joka on jatkuvasti solvannut ja herjannut nimittäin milloin hienostonoidaksi ja väittää ufologiaa ja parapsykologiaa noituudeksi ja paholaiseksi, niin kyllähän tämä osoittaa Suomen eräitten pappien tason. Ja minä sanon, ei suinkaan kaikkien. Minä olen tavannut erittäin sivistyneitä pappeja, jotka tietävät asioista, mutta he ovat yleensä julkisuudessa kovin hiljaa. Kai heidät vaiennetaan. Onneksi yksi heistä on sentään täällä tänään, joka katselee asioista suhteellisen laajasti. Mutta Roni, mikä sitten on sinun uskontosi, sinun suhteesi kirkkoon, sinun jumalasi? Minut on kyllä kastettu luterilaiseksi, tosin se erinäisistä sota-YM-syistä tapahtui vasta 7-vuotiaana. Muistan erittäin hyvin sisareni kanssa kastetilaisuuden ja tönäisin häntä, kun hän alkoi itkeä, kun pappi kaatoi vettä päälle. Minusta tämä on tärkeä tilaisuus, ole hiljaa. Sisar oli 3-vuotias. Ja koulussa tietysti ensimmäisellä luokalla kehuin, että nyt minut kastetaan ja kaikki nauroivat, että eihän sinua voi kastaa, kun sinä olet noin iso.
Joka sulla tapauksessa, on naurettu siis pienestä pitkään. Aivan alkuajoista asti, mutta luonnollisesti kävin rippikoulun ja kuuluin luterilaiseen kirkkoon, kunnes muutin ulkomaille, koska en minä näe mitään syytä maksaa kirkollisveroja. Ja varsinkin, kun sitten Rovaniemellä, kun menin uudelleen naimisiin, niin kuuluttaminenkin kieltäydyttiin. Rovaniemen kirkossa kieltäydyttiin kuuluttamasta minua avioliittoon. Ja kun minä kysyin sitten, että no sopiiko, koska minut vihitään ulkomailla, että esimerkiksi anglikaaninen kirkon pappi vihkii, koska luterilaista pappia ei löytynyt Karibialta, niin se ei kuulemma sopinut. Joten minä menin sitten siviilirekisterin puolelle. No, siis sinun jumalasi on kuka? Humanoidi, ei se ole vai? Kuka. Minä en pysty määrittelemään Jumalaa. Minä käytän vain, kuten me kaikki, alle 10% aivojemme kapasiteetista. Ja minä tiedän lääkärin, että yli 80% aivoistamme on vettä. 2/3 ihmisruumiista on vettä. Nämä on medisiinisiä faktoja. Eli kyse on energiasta, siitä 1/3, joka ihmisessä on. Ja minun mielestäni tämä energia on yhteydessä Jumalaan, jumaluuteen, millä ikinä nimellä sitä käytät. Minä en pysty määrittelemään Jumalaa. Minulle se ei ole valkopartainen ukkeli, niin kuin minulle pyhäkoulussa opetettiin. Minulle se on hirvittävän suuri asia, joka pitää planeetat radoillaan ja joka ohjaa, valvoo ja johtaa kaikkea maailmassa ja maailmankaikkeudessa. No, sä kerrot julkisesti keskustelevasi ufojen kanssa, humanoidien kanssa. Viestivätkö ne humanoidit sinulle jotain tästä kristillisyydestä? Ei ainakaan kristinopista tällä tavalla, mutta ensin lienee syytä definioida asiat. USA:n ilmavoimien kadettien ohjekirjassa, jossa kerrotaan avaruustieteestä, sanotaan, että UFOt ovat materiaalisia objekteja, joissa on pilotit, jotka eivät ole tältä planeetalta, tai ne on piloteerattu kaukaa. Siis niissä ei ole pilotteja ollenkaan. Myöskin kadettien oppikirjassa kerrotaan, että on kiva käydä eläintarhassa, mutta ei tulisi mieleenkään keskustella sisiliskojen kanssa. Me olemme sisiliskoja tajunnan tason eroavaisuudessa. Heidän teknologiansa ja moraalinsa on tuhansia vuosia meitä edellä, ja kun joku sanoo, että ei ole todisteita, niin hän ei yksinkertaisesti tiedä mitään ilmavoimien salaisista papereista eri maissa. No etteivät nämä huonoidit kuitenkin nyt sitten ole niitä paholaisen lähettiläitä, kun jos he eivät tuo kristillistä sanomaan, niin kun tässä Harin kanssa aikaisemmin keskusteltiin tästä. Minä en keskustele uskonnoista. Minun mielestäni on paljon mielenkiintoisempaa saada lääketieteellistä tietoa. Minähän olen lääkäri. Varmasti pappien kanssa he voisivat keskustella uskonnosta. Minua ei se niin kovasti kiinnosta, mutta kyllä minä olen kysynyt, onko teillä Jumala. Vastaus on ollut totta kai, mutta se on energia. Se on se, joka ylläpitää kaikkea. Lisäksi he sanoivat, että jos jollakin tavalla se pitäisi määritellä, niin Jumala on rakkaus. Se riittää. Sä sitten mainitsit myös jossakin vaiheessa nähneesi erikoisia USA:n tiedustelupalvelun CIA:n papereita, raportteja. Joissa niissä nyt sitten ainakin viitattiin, siis raportteja ufoilta, raportteja humanoideilta, joissa viitattiin tähän uskontoon. Teemaan, mutta kerrotko itse tarkemmin, mitä siinä raportissa niin, siis tarvitaan? Yhdysvaltojen tiedustelupalvelun raportteja niin sanotun Freedom of Information Actin takia, joka tarkoitti, että asiakirjat ovat julkisia, jos ne eivät ole uhka valtakunnalle tai kansalliselle turvallisuudelle. Ne ovat tulleet oikeudenkäyntien kautta esiin ja niitä saa vapaasti ostaa kansainvälisissä UFO-konferensseissa. Näissä tulee täysin selvästi ilmi se eri valtioiden salailupolitiikka ja myöskin se, että kaikkien maiden ilmavoimat on informoitu ja annettu määräys, että heidän on tehtävä UFO-raportit. NATO sen sijaan paljasti nyt viime lokakuussa oman salaisen paperinsa 3 vuoden tutkimus UFOista vuonna 1964, joka oli niin salainen, että niitä tehtiin vain 15 raporttia maapallolle. Ja niissä numero 1 syy, miksi asiat salataan ihmisiltä, on teologinen. Ja tämä oli militaariraportti. Miten toi pitäisi ymmärtää? Siis se, että ihmisille ei kerrota, että UFOt ja humanoidit ovat todellisuutta, vaan se salataan suurelta yleisöltä ja myöskin suurelta osalta tiedemiehiä. Niin se syy on se, että se on teologinen kysymys. Se rikkoo kaikkien kirkkojemme dogmat. Voisiko terävöittää nimenomaan Rauni-Leenan kautta, koska sä nyt liikut ilmeisesti jossakin toisessa tasoissa, missä me tavalliset puljaiset emme liiku. Oletko tavannut siellä paholaista? En siinä muodossa olentona, kun
kun sanotaan arkkipiispa sanoo, että paholainen on olento. Minä kyllä olen jyrkästi toista mieltä, mutta kyllä minullakin on ollut kokemuksia, joita voisi medisiinisesti kutsua melkein hallusinaatioksi, jolloin niin sanottu paha saa muodon ja hyökkää kimppuun, koska minun mielestäni minä levitän valon sanomaa ja rakkauden sanomaa, ja luonnollisesti silloin pahuus hyökkää kimppuun. Mutta minä pidän näitä eräänlaisena kokeina. Katsotaan, kuinka paljon ihminen kestää ennen kuin esimerkiksi hän menee sekaisin, koska nämä sfäärit, joissa me liikumme, jotka eivät ole kolmedimensionaalisia, niissä on sekä negatiivista että positiivista energiaa. Kaikkihan on energiaa, vaikka arkkipiispakin sanoo, että puhutaan värähtelystä. Tämä pöytäkin voidaan lyödä molekyyleiksi, atomeiksi, ja se värähtelee. Ja Einsteinin mukaan energia vain muuttaa muotoaan eikä häviä. Mutta Raunina, jos sanon tästä, että siis pahuus hyökkää kimppuun, niin siis voitko pikkusen sitä vielä tarkentaa, koska eikö tämä nyt ole kuitenkin aika tämmöinen kuin normaali kokemus, että kuka tahansa ihminen, joka uskoo johonkin ja toimii sen mukaisesti, jonkun vakaumuksen mukaisesti, niin kyllähän hänen kimppuunsa hyökätään. Ja hänen näkökulmastaan se on sitä, että jaha, pahuuden voimat on liikenteessä, koska mä en saa tahtoani läpi tai omaa visiotani läpi, niin miten tämä sun kokemuksessa niin kuin eroaa tämmöisestä, sanoisinko, tavallisemman ihmisen kokemuksesta? Siinä mielessä, että se ei ole fyysinen. Mä voisin kutsua sitä lääkärinä hallusinaattioksi. Eli olento saa muodon, ja minun mielestäni se saa muodon sen takia, että ihminen pelkää ja on ahdistunut. Jos sä pelkäät jotakin ja kuvittelet, että sä näet jotakin, niin se voi saada täysin muodon, koska sun ajatusenergiasihan on hirvittävän voimakas, ja se voi kerta kaikkiaan saada materialisoitumisen aikaan. Ja tässä mielessä tavallisesti ihmisethän eivät mennä, jos ne on suht koht terveitä mielenterveydellisesti. Ja yksi asia, joka on kauhean tärkeä musta näissä UFO-kontakteissa, on se, että varsinkin täällä Suomessa niin katsotaan, että no hulluhan se on, ja sen täytyy olla skitsofreenia tähän tyyliin. Kaikki väitöskirjat, jotka on lukenut, ja joka ikinen psykologinen tutkimus tältä alalta osoittaa, että ihmiset, joilla on UFO-kontakteja, tai jotka väittävät, että he ovat ruumista poistuneena, olleet toisilla planeetoilla, tai he ovat kokeneet jotain psyykkistä tältä alalta, kaikkien älykkyysosamäärä on keskitason yläpuolella, ja kaikki ovat psyykkisesti terveistä. Eli tämä on täysin, tutkimukset osoittaa täysin toisenlaisen kuvan taas kuin mitä ihmiset luulevat. Ja tässähän me luulemme jotain. Ihmiset luulivat, että maapallo oli litteä ja kirkko kannatti lämpimästi ja tuomitsi kaikki, jotka toisin ajattelivat. Muun muassa Bruno Munkki poltettiin vielä 1600-luvulla roviolle sen takia, että hän kannatti Kopernikusta. Ja Kopernikus oli sitä mieltä, että me emme ole maailmankaikkeuden keskus. Siis kirkko on vuosisatoja tehnyt tätä ja jatkaa sitä edelleenkin. Mutta Roni, esimerkiksi sana räpiköidä sopii hirveän huonosti sinun ajattelumaailmassa, koska sinulla tulee hyvin jämäköitä mielipiteitä, kokemuksia ja näkemyksiä, muun muassa jälleen syntymistä. Sinä et siellä räpiköi, vaan se on selvää pässin lihaa. Kyllähän tilanne on se, että se kysymys pitäisi asettaa siten, että mikä on ihminen. Siihen se palautuu. Ja minusta on aika hämmästyttävää, että esimerkiksi meillä lääketieteellisessä tiedekunnassa, ei ainakaan minun aikana, ei koskaan opetettu mitään ihmiskäsitystä tai ihmiskuvaa. Meille on opetettu anatomiaa, fysiologiaa ja sairaan psyykkeen ilmenemismuotoja. Meille ei edes opetettu, mikä on normaalin psyykkeen raja. Ja tästähän on kyse. Ja niin kuin mainitsin, niin 2/3 ruumistamme on vettä, niin se 1/3 sitten on ilmeisesti energiaa, joka pitää kaiken kasassa. Ja tämän alueen kaiketi eteenpäin menosta, mahdollista jälleen syntymästä on puhe. Eihän koskaan tietysti mikään ruumis nouse sieltä haudasta ja synny jälleen. Ja tästä on kyllä aika paljon tutkimus. Niin, no yksi ruumis tiedetään, joka oli hävinnyt ainakin yhden tarinan mukaan 3 päivän jälkeen. Niitä on montakin, jotka on hävinnyt. Ne on dematerialisoitunut ja niitä häviää jatkuvasti. Ei se ole mitään ihmettä. Ei ne itse syntymäkään ole mikään ainutlaatuinen, mutta kirkko ei niin kuin halua tunnustaa, että sitä tapahtuu tänäkin päivänä. Esimerkiksi tutkimukset osoittavat Euroopan European Values 1987, että usko esimerkiksi jälleen syntymään on Skandinaviassa huimasti kohonnut. Suomen kirkon tutkimusten mukaan, muistaakseni se oli 83-84, niin 17% suomalaisista uskoi jälleen syntymään. Loppupuolellakin vielä oltiin. Mutta nyt luvuissa ei ollut. 87 on European Values-tutkimuksen Suomessa mukaan Suomessa. Suomessa 17% ainakin kirkon tutkimusten mukaan. Mutta kirkon tutkimus oli se, joka oli aikaisempi. Mutta viimeinen tutkimus, 87, osoittaa, että Suomessa on 28% uskovia jälleen syntymiseen. Norjassa 32, Ruotsissa 15 ja Tanskassa 11. Ja Euroopan keskitaso on 20%. Siis selvä nousu joka tapauksessa. Voidaan kysyä miksi. Ja ehkäpä yksi syy on se, että on ollut lehdistössä, radiossa, televisiossa ohjelmia, jossa aletaan keskustella asiallisesti, eikä heti sanota, että se on nyt paholaisista taas. Esimerkiksi Gallupit, jotka on tehty Euroopassa vuonna 1984, osoittavat erilaisia lukuja uskossa
tai kokemuksissa telepatian, selvänäköisyyteen ja kontakteihin kuolleiden kanssa. Ja Suomesta 15% väitti, että he ovat olleet kontaktissa kuolleeseen, mutta Islannista peräti 41%. Tämähän on aikamoinen luku, vaikka se onkin... Satujen saari. Se on satujen saari, aivan totta, mutta nämä luvut perustuvat esimerkiksi psykologian professori Erlandun Haraldssonin tutkimuksiin. Siis täysin tieteellisiä tutkimuksia. Mutta Rauniluna, tarkoitan tämä, että siis jos tässä puhutaan jälleen syntymisestä, niin tässä tarkoitetaan siis, että niin kuin syntyminen tänne, eikä siis tämä niin kuin normaali, sanoisin kuin kristillinen kuvio, että nyt kellahdetaan ja sitten kohta niin kuin J. Christ tulee niin kuin herättämään meidät. Syntyminen tänne. Kyllä, uuteen ruumiiseen. Nämä on kyllä yllättävän, jos nämä pitää paikassa, aika korkeita. Ne on erittäin korkeita lukuja, ne koko ajan nousee. Me ajatellaan sitten tätä jälleen syntymistä, niin se vetää tältä maton alta, koska tai ainakin jonkun asteisesti joku voisi väittää, että vetää maton alta, koska silloin se elämä ei olekaan ainutkertainen, vaan tuota, että jahan nyt tässä ollaan, no ehkä tässä ollaan taas 100 vuoden kuluttua. Niin, mutta sä oot tässä hahmossa ainutkertaisesti. Sä oot nyt Esa Saarinen ainutkertaisesti. Sä oot valkoihoinen suomalainen mies, sä et ole koskaan sitä enää. Se on tässä ja nyt, ja se on kaikkein tärkeintä, että sä koet ja elät tämän. Ja sä saat niin kuin sipuli yhden kuoren lisää aina jokaisessa. Ei, mutta me valkoiset ihmisten pidetään, että me ollaan tuota noin se luomakunnan kruunu, niin mikä sitten se seuraa? Valkoinen mieshän on jo, niin kuin Esa on tosi korkealla meidän normaali ränkin kuviossa täällä maan päällä. Ei se henkisesti ole korkealla. Valkoinen rotu on kaikkein eniten. En tarkoita Esaa, en puhu Esasta ollenkaan, vaan tarkoitan valkoisesta rodusta. Tiedätkö sinä, missä sinä olet seuraavassa elämässäsi? Minä tiedän sen ja minä tiedän, missä olen ollut monessa aikaisemmassakin. No, ja ne ovat täysin loogisia, sanotaanko kaikki mieltymykset tai esimerkiksi ihmiset, joita tapaa. Silmänräpäykset, rakastumiset tai vihastumiset tai inhot tai muuta, niillä ei ole mitään selitystä tässä ja nyt. Mutta hypnoositutkimuksilla, jolloin ihminen voidaan regressoida, ne tulevat esiin. Tai minä olen saanut automaattikirjoituksella omat tietoni. Ne pitävät ehdottomasti minulle paikkansa, ei varmasti jollekin toiselle. Minä olen oppinut ymmärtämään itseäni näiden kokemusten kautta, ja minusta se on upeaa. Siis mihin sinä matkustat seuraavassa elämässäsi? No kyllä minusta tulee ilmeisesti intialainen nainen Kuala Lumpuriin, ja jolla on 10 lasta, ja minä järkytyin aivan hirveästi tästä tiedosta, koska minä esitin kysymyksen, että näin huonosti, kun minä tässä elämässä pärjään. Niin vastaus tuli hyvin nopeasti automaattikirjoituksella, että sinä et ymmärrä henkistä kehitystä. Ja minä ihmettelin, että no en sitten ymmärrä, mutta mitenkä niin intialainen nainen voi olla 10 lapsinen niin kuin korkeammalla tasolla, että jos nyt pikkusen mennään ylöspäin. Niin vastaus oli, että se, joka on perheen äiti ja sillä on monta lasta, se antaa vain rakkautta. Se ei saa rahaa siitä, se ei saa mitään kuuluisuutta, sille ei anneta palkkaa, se vain rakastaa ja antaa, ja se on ihmiselle korkeinta. Vain antaa rakkaudella, eikä välttämättä saada tilalle. Kyllähän hän saa tietysti lapsilta ja ehkä aviomieltä rakkautta, mutta kuitenkin se on hän, on, joka palvelee ja rakastaa ja antaa. Ja se oli aika mielenkiintoista, koska varsinkin täällä Suomessa olen huomannut, että kotiäitiä jollain tavalla usein syrjitään ja sanotaan, että olen vain kotiäiti. Minä sanoisin näille kaikille, että se on suurinta, mitä voitte ihmisenä olla. Ja minä haluaisin sanoa ainakin tässä studiossamme oleville nuorimmille kuulijoille. Otittehan nyt kuullaksenne, mitä Roni kertoi. Hän on seuraavassa elämässä Intiassa jotakin. Voi olla, että te joko näette tai ette. Ihme on tapahtunut, jos näette hänet siellä. Niin, siis me tulemme kohtaamaan sun selityksen mukaan ajan, jossa elää tämä intialainen 10 lapsen äiti, joka myöskin sitten saa kontaktin, onko se humanoidi, joka kertoo hänelle siitä, että oli tämmöinen Raunilina Luukanen, eli Suomessa muutti sitten muualle, joka oli sun esi. Emme me muista sitä, ellei meitä hypnotisoida. Okei, hypnoosiin ei mennä, mutta tässä ohjelmassa tämän pitemmälle, mutta... Täällä ystävät rinnallani varmasti haluavat ihmeparannemisia, ja ehkä Rauni-Leena halusit juuri tähän tilanteeseen lääkärinä ja hyvän tahdon lähettiläänä ottaa kantaa. Toteaisin ensinnäkin, että meillä Suomessa on mielestäni aika kummallinen suhtautumistapa niin sanottuun henkiparannukseen. Tämä nimi on jo väärä, koska se viittaa henkiin, mutta joka tapauksessa neuvostoliitosta kutsuvat sitä bioenergian siirroksi. Amerikassa akateemisessa piirissä se on terapeuttinen kosketus. Esimerkiksi New Yorkin osavaltiossa, niin tullakseen terveydenhuollon maisteriksi, niin tämän terapeuttisen kosketuskurssin käynti on pakollinen. 100 sairaalassa USA:ssa sairaanhoitajille opetetaan tätä, ja meillä eräs korkea kirkkomies väitti, että sitä ei voida opettaa, se ei ole mikään tekniikka. Kyllä on hyvin pitkälti myös tekniikka, eikä se poissulje ollenkaan niin sanottua Jumalan parantamista, mutta sitä minä hämmästyn, että eräät korkeat kirkkomiehet katsovat, että vain papit saavat parantaa ja kirkossa,
eikä sen ulkopuolella. Kyllähän jokainen voi auttaa toista. Joka ikinen äiti tietää, että hän pystyy parantamaan lastansa määrättyyn rajaan asti. Jos oppii tämän tekniikan, jota on tutkittu muun muassa sillä tavalla, että vesilasiin parantaja vaikuttaa niin, että H2O-molekyyli, eli vesimolekyyli, se sidos katkeaa. Eli se osoitetaan todellakin, että siinä on joku fyysinen tapahtuma. Tai sitten sitä on tutkittu esimerkiksi sillä tavalla, että pannaan kolme potilasryhmää, joilla on anemia. Yhdelle ei tehdä mitään, toiselle annetaan rautaa ja kolmelle henkiparannusta, eli tätä kätten päälle panoa. Niin tämä kolmas ryhmä ilman muuta anemia häviää nopeammin ja hemoglobiini nousee. Siinä on sitten se kysymys, että johtuuko se kenties siitä, että heitä huomioidaan, joku koskettaa heitä. Ja kosketushan on kaikkein tärkein terapeuttinen asia missä tahansa sairaalahoidossa. Ja tämä on minusta hirveän järkyttävää, että me lääkärit unohdamme sen joka päivä periaatteessa kierrolla. Katsokaapa, kuinka montaa potilasta hoitava lääkäri kierrolla koskettaa ja esittelee itsensä uudelle potilaalle. Potilaat eivät tiedä lääkäreiden nimiä. Siis täysin selvästi on tieteellisiä tutkimuksia, jotka osoittavat esimerkiksi Bernard Grad, apulaisprofessori McGillin yliopistossa Kanadassa, jakoi kolme hiiriryhmää ja leikattiin kaikilta 100. Leikattiin palanen ihosta pois ja sen jälkeen käsiteltiin yksi lämpöhoidolla ja lääkiten kandidaatit hoiti, yksi jätettiin silleen ja yhtä ryhmää käsitteli henkiparantaja, joka sattui olemaan eräs unkarilainen eversti, siis ei edes lääkäri. Ja kahden viikon kuluttua katsottiin tulokset, olen itse nähnyt ne slaidit, niin tämä henkiparannusryhmän, nämä hiirten haavat olivat täysin umpeutuneet, pienet ruvet jäljellä, mutta nämä kaksi muuta olivat melkein ennallaan. Ja kun minä kerroin tästä entiselle lääkärilehden päätoimittajalle, niin hän sanoi, että lääkärit eivät Suomessa tule uskomaan tätä. Tieteellinen tutkimus. Eli mitä voimme tehdä? Ei mitään. Asiaan kuuluu se, että tämän saman tieteellisen tutkimuksen olen lukenut ja myöskin siihen kritiikin. Eli nämä, joita sanotaan tieteelliseksi, eivät välttämättä eivät ole niin tieteellisiä. Tai kiista menee sille tasolle, että tämä ei ole tieteellinen, tämä ei riitä. Eli siis lopullista näyttää emme tieteen kautta saa, emme varmaan uskon kautta saa. Rauni-Leena, mites joulu on hengellinen Jeesuksen Kristuksen syntymää todistava juhla meille suomalaisille? Sinä vietät sen jossakin, missä lentelet ja humanoidit kaverina, vai mikä on tämä sinun joulusi? Kyllä minun jouluni on aina olla perheen kanssa ja minä tulen viettämään sen Helsingissä vanhempieni ja sisareni kanssa. Valitettavasti mieheni on jo Israelissa ja hän kertoi, että ei heillä ole lomaa, siellä ei ole joulua. Jouluaatto on työpäivä, joulupäivä on työpäivä. Mutta vaikka me vietämme sitä Jeesuksen syntymäjuhlaa, niin eihän Jeesus jouluna syntynyt noin historiallisesti. Mutta minusta se on kaunis tapa ja se kokoo perheät yhteen. Ja ehkäpä tänä jouluna ajatellen Euroopan tilannetta ja Jugoslavian aluetta erikoisesti, minä toivottaisin joulurauhaa meille kaikille maapallon ihmisille.